Me ollaan täällä SOP Helsingissä 2015 Ruosniemen tiskillä. Mulla on tässä aivan uunituore diplomi-insinööri mukissa. Voisitko kertoa vähän tästä bissestä jotain ihan lyhyesti? Joo, eli tämä on tämän meidän maitokauppavahvuisen insinööri IPAN tämmönen isoveli, joka on etuliitteensä verran enemmän kaikkea, eli intensiivisempi humalointi, vahvempi runko, enemmän voltteja. Ja tää on nyt tosissaan 3. päivää hanassa, eli ihan uusi tuote. Mahtavaa. Tää vaikuttaa tosi hyvältä. Maistetaanpa. Tämä on muuten todella hyvä tämä teidän diplomi-insinööri. Hieno kuulla.